Nybalaisen Supercomp, Fuercell Supercomp kenkien toinen lenkki tänään jo vähän reippaampaa olisi tarkoitus vetää, niin vähän pystyy kommentoimaan, että miten nämä kengät toimii niin reippaammassa vauhdissa. Oliko se keskiviikkona tein sen yhden kevyen kympin lenkin, niin silloin viimeksi kuvailin ja en vielä mitään kengistä puhunut, niin tänään olisi lenkillä vähän tarkoitus näitä kenkiä kommentoida. Kilometriä verrytelty normaalisti tästä lähtisin ja reippaampaan juoksemaan, mutta tosiaan vielä on vähän toipilas ja huonokuntoinen, niin vedän tämmöisenä lenkkivauhtina vielä vähän pidempään lopussa vasta tästä 12 kilsan lenkistä, niin vähän reippaampaa semmoista 40. Tässä oli kilsa tuli äsken 4.34. Ihan juoksu tuntuu periaatteessa kohtuu hyvältä. Kengät tuntuu ihan toimivan. Tullut Kukkalan sillä. Alitin 4.5. Rannesyke 140, jopa vähän yli näyttää, että vähän on ehkä koholla tällä hetkellä sykkeet vauhtiin nähden. Kahdeksan kilsaa juostu täällä hotelli Alban kohdalla. 4.20 vauhti. Syke on jo 150. Kengät toimii ihan hyvin tässä vaiheessa. Hyvin pompottaa. Muuten satamassa olen. 10. kilsa tulee ihan kohta. 4.15, 4.10 tällä hetkellä. Vielä 3-4 kilsaa kotiin matkaa. Nää Nybalaisen Fuercell Supercompit pomputtaa aika hyvin. Paksu pohjahan näissä on 40 milliä hiilikuitu koko pohjan alueelta.
juoksutuntuma ihan hyvä silti, vaikka on paksu pohja. Hyvät treenikengät, ei taida olla maratonille sallitut, eli on liian paksu pohja. Vielä pitää vähän matkaa reippailla. Metrin 12 tulee 50 metrin päästä. Syki on 155 ja tämä on kohta paljon kilsa, viimeinen kilsa. No, siinä 4.12. Huonokuntoiselle niin kohtuu kovaa puuhaa tällainenkin juokseminen. Ja kengät toimi hyvin, pompottaa mukavasti. Päkiän allakin on hiilikuitua ja se ei niinku Vaporfly, niin sen loppuvaiheessa ei tee sitä heittoa eteenpäin. Nämä on vähän sille erityiset siinä mielessä, että ehkä koko matkalta enemmän se hiilikuidun eteenpäin vieminen tuntuu. Paksut on tosiaan pohjat ja sille vaimennusta kyllä riittää. Tuonne saattaa kyllä lunta mennä talvella tuonne pohja kahden semmoisen valkin väliin. Mutta ihan vahva suositus näistä kengistä. Tällä viikolla vielä Team Tempo Running Storessa tarjouksessa 159€. Normihinta taitaa olla 220 suunnilleen. Ja nää käyttöön tulee itellä. Tuli mieleen noin Naikin tempokengät, mikä on paksupohjaiset ja ne on reenikengät enempi. Niissä on semmonen kapseli, mikä on näissä Alphaflyissa, niin päkiän alla. Nekin kyllä hyvin pompottaa ja silleen niinku reenikäyttöön hyvät. Nää saattaa olla ehkä vähän samantyyppiset sitten siinä mielessä. Jatketaan vielä parisen kilsaa kotiin. Niin, lenkki tehty 14 kilsaa, tunti 3, keskivauhti 4.32, keskisyke 146, eli pikkasen olin niinku reippaan puolella, korkeahko, maksimisyke 161. Tosiaan rannesyke, mutta tässä Forerunner 955 mallissa tää on aika hyvä itse asiassa tää rannesyken mittaus munkin kapealla ranteella. Testi oli tosiaan näitä kenkiä varten, niin kuin tuossa matkalla tuumailin, niin ihan hyvin toimi. Saattaa tulla niin kuin reippaisiin ja kovempiinkin lenkkeihin. Sitä en osaa vielä sanoa, että mitenkä hallissa, jos meinaa juosta talvella, niin miten ne mahtaa toimia siellä 200 metrin jyrkkäkaarteisella radalla. Aika näyttää sen, ja tuleeko halli vetoihin mukaan vai onko nää niinku tälleen ulkokäyttöön lähinnä. Jos tykkäsit videosta taas, niin peukkua mainitsit kavereille. Jos et tilaa kanavaa, niin tilaa. Muuten niin hyvät viikonloput. Ja vaikka vähän yskittää, niin kyllä tässä terveiden kirjoissa ollaan koronan jälkeen. Jep.